Moikka pojat, tervetuloa tänne uuteen videoon ja tänään ollaan mopomiitissä ja täällä on vitusti autoja ja eli tää on periaatteessa automiitti ja sieltä tulee mukaan lisää, mutta joka tapauksessa niin hyvää miittiä kaikille ja tästä lähdetään seuraava klippi. Morjes! Moro YouTube. Tässä on Mikon YouTube-videon aloitus. Jäkemiitti. Ota kiinni jos saat, mut et sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinni ottaa jutut, mitä me tehdään, ei sun viini osaa. Ota kiinni jos saat, ota kiinni jos saat, mut et sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinni ottaa jutut, mitä me tehdään, ei sun viini osaa. Ota kiinni jos saat, hei. Ollaan eri revireitä, minä jävät selittelee meriteistä, esittelee esineitä. Täällä pelittelee peli meikä, en mä kerrottelee kanssa mitä selfieitä. Kun mä kaahan 200 olla vanha ajan golfivassa, pamahtaa kun pommi koko matka pomppiin. Ajamassa rahamassa kohti avataamas ja sun kannamassa kaudapassa tonttiin. Damn homie, räppäreille kestä pää homie. Mitä vittu teille kävi freestyle? Vittu massa, raidis istumassa, ajelee lähiön läpi aina westside. Vittu noista, kaupallistumassa, nää never liiksumassa. Halu viiva sittu haasta, jätku tikku paskaa, en mä vaiha kaistaa. Vaan raiva mun pieni itse eikä liikutta vittuutta. Muuten mieli vittu, ota kiinni jos saa. Mut et sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinne mun lainka. Mitä me tehdään, ei sun tiimi osaa. Ota kiinni jos saat, ota kiinni jos saat. Mut et sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinne ottaa jutut. Mitä me tehdään, ei sun tiimi osaa. Ota kiinni jos saat, hei. Ollaan eri revireiltä, te ette kunnioita perinteitä. Tuli viemään peliteitä. Älä pelitteele peli meikä, en mä kerki teidän kanssa ottaa mitään selfieitä. Mulla on paskat soittolistat, boikotissa tuli räppin takasota. Jos toivot et maassa floppaa, jatka toivomista. Oot masasta kaukana, älä jaksa naurata. Anna mun ratsasta nasta laudassa. Pistää miettii jotain, on sun tiimis pialla. Päässä nopet lasit, mutta käytä silti hitaalla pihaa. Ja puhu, ei mun hymy noista puhutiin. On vieläkin viileempi kun tyydykoinen pohja. Ja me vielä tehdään sen. Meillä epäile päästä vauhtiin, eikä me pysty pysäyttämään ketä meistä nopeusrajoituksiin. Katon tuskin, koska niin rikotaan joka riimi kovaa. Ota kiinni jos saa, miten sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinni ottaa jutut. Mitä me tehdään, ei sun tiimi osaa. Ota kiinni jos saat, ota kiinni jos saat. Mut et sä pysy peräs, hommat niin iso lainka. Kuuntele ketä joka sinni ottaa jutut. Mitä me tehdään, ei sun tiimi osaa. Ota kiinni jos saat, hei. De bränt hål, såg en våg med bromsar fett då. Gillar sippa på en high-tech. Ligger magic. Min bror det tar det en like sen när en bil är vidare. Det är för släkt. 80 dollar det får lägga. Min broder han på mig, vi ska det lifen. Ligger det på en stod en skakar nu om du snackar om det. Man är bråttom, man skakar. Det blir poppat i Stockholm på gatan. Så kallar mig apa nu.
sjunga till Aina, jag knullar en snut. Vill du handla några kiss eller en bricka kokain? Jag gillar festa idiot, men gillar kokain. Jag gillar så vi kommer dit och gillar prata med Emilia. Dricka 10 kiss i veckan, koka med den i Sevilla. Poliisi. Tuomo Septä. Oletko poliisi? Tuomo Septä. Sinua kautaan infopisteellä. Onko poliisi rasisti? Suomen poliisi on rasistis. Mitä poliisin päähän? No joo. Maistuu. Poliisi on ystävä. Tiedämme, että olette poliiseja. Saako haastatella? Saa. Mikä fiilis miitistä? Ai kies, mut vähän poliiseen, niin ei polta kumia täällä. Chaukki. Noniin, hei, tää on... Hei, täällä haluttiin lisää kysymyksiä. Mikä mopo sulla? Mulla on Yamaha DT. Minkälainen se on? Se on semmonen värikäs. Siinä riittää värejä, vaikka mulle jakaa. Mikä tekniikka? 50 airi. Kulkee 38 ylämäkeen. Ei kun alamäkeen, loivaa alamäkeen. Onko korttia? Ei siinä. Kehtaaks näyttää? No, mä blurraan sen, mut sä voit kyllä Mä blurraan sen kyllä. Siinä on kortti. Joo, mä blurraan sen kumminkin. Kiitos. Ei mut, ollut viikon korttia nyt kyllä natsaisi joku isompi pyörä. Missä kaikki jonnet? Tuolla ne on polkupyörä käynyt. Jonnet ei polta kumia. Onks poliisi ystävä? Silloin tällä. Se riippuu. Riippuu kuka kysyy. Chaukki, mikä sun nimi on? Jonni tässä, moro. Mikä mopo sulla on? Mulla on vanki. Mikä tekniikka? 50. Hei Venä, Jonni. Olit sä konstissa? Kuka sä oot? Ne deittailee. Sillä on treffit. Oletko poliisi? Onks tää poliisi? Nää on burnisia. Vetiks mä vaan burnisia? Tekis niin mieli vetää tästä ikkunasta. Ilmoitetaan kilvet. Onko kilvet kunnossa? Onko pintaan renkaan? Hei, nyt päätään. I know kids that are tying up family for bricks. Kids that are burn down your gas for a few quick.
Sammutan! Äijä vittu mulla lonkero! Joo, koira, vettä! Yes, just näin! Hieno suoritus! Annetaan pienet! Mikä? Loukas! No niin, vitsaa! Ei oo! Lisää! Syppi niinku jostain... Tuo teosta pe! Tuolla joku tämmönen... Sun uustasi sammutin tänään kun vietit. Ai jaa, vettu! Tuolla... Siitä ei kauaa mennyt vittu. Hei, se pamahti nyt. Se on valmiin. No on vittu hyvä. Teo! Me tarvitaan sun ossia! Toinen teivattu tänään! Koitakaa lisää. Anna mennä, anna! Kaikki vaan! Se meinaa sitten palaa uudestaan. Tänään kaikki palaa vittu! Ainakin sai kenkään. Juu. Ei mitään. Ei, mutta respekti äijä!
Äijä mennyt iltaan, no niin. Mitä?